ulos, paskaa. Nyt jäätyy tänne. Persee! Mitä sä luulet olas mun tiellä täällä? Häh? Eikö sä et ajattele? Mä voisin ajatella, että sä et ajattele. Et mä ajattele, että sä et tykkää. Et sä oot mun tiellä, häh? Eiks tiedä kuka mä oon, häh? No perkele, sä oot Paavo. Mit sen tiedät? Kats. Paavo, olen faijasi. Häh? No, istua tähän. Mä istuttaa. Vähän huikkaa. En mitään huikkia tarvi. Ota. En mä Se tarvi. kuule lämmittää talvipäivää. Ei, mulla on lämmin, mä oon kato niin hot, niin mä en tarvi mitään huikkia. Ota nyt vaan kuule. Ei mä ota, sä voit ottaa. Saan kuule hyvää tavaraa. Mä kuule vaivalla tänne alkusta pöllille. Ei, ota sä nyt vaan. No niin, ota. No, ehkäpä siskosi ottaa huikkaa. Sisko, tiedätkö missä Pave on? Se onkin aika lähteä kattoo sitä kaveria. Saattaa olla, että löydetään Pavekin siinä samalla. Jaa. No, Eiköhän mennä. mennään. No terve. No eipä tässä kyllä. Kato sulle, viina vielä riittää. Totta kai. No. Sitten täällä se kolmosolvi. Tää on tosi hyvä tällainen. Oisko sulla muuten pullaa vaan? Kyllähän tuo nyt järjestää. Oi, kiitos. Ei ketään. Ketäs tää nyt luulee olevansa? Eiks tiedä? Häh? No ei varmaan. Eiks tiedä kuka mä oon? Häh? Ton näköinen vaan. Mä oon Paavo, mä vedän sulle nyt vähän näytän. Saat multa Horsman, serän Turusun, sen poimin tuolta maantieojasta. Saat multa Horsman. Kyllä sä nyt hyvin lauttasit. Mulla ois kuule keikka niinku puolen tunnin päästä tässä näin. Pystyks homma siihen taustapäälle? Häh? Niin, oisko taustapäädi jo siihen saakka valittaa niinku puoli tuntia keikka? Ketty? Häh? Joo, hyvä. Noin, hei. Ja mut... Missäs Puke katos? Voisiko sitä keikkaa vähän siirtää? Vaikka tunnilla? Kun mä huomasin just, kun mä katsoin peiliin tossa äsken, että mä tarttisin vähän kohennusta. Niinku ja mä tulin nyt tänne mun vanhalle kämpälle, että mä hain mun rokkikengät ja kaikkea. Joo. Okei, joo, hyvä että käy. Ja hei. Nyt mä otan mun kingät täältä. Näin. Nää kunnon rokki, jee. Joo, nyt vois mennä vähän värjää näitä hiuksia. Jee. No niin, nyt tulee kyllä niin hienoa värjettä. No. No niin, Paavo. Sulla on nyt eka keikka ollut ja se oli mahtava ja että
mikä sulla nyt on fiilikset tässä? Siis hyvä on fiilis, siis aina on hyvä fiilis, kova meno, jee. Joo, no onko sulla nyt levytyssopimusta ja muuta tällaista tiedossa tässä lähiaikoina? Siis on tosiaan, nytkin puhelin varmasti soi, sieltä joku levyttäjähän soittaa, siis on kauheasti on kaikkea juttua tulossa, siis kyllä, jee! Joo, no mä tästä nyt siirryn takavasemmalle ja miten sä tähän vetäisit tällaisen yhden biisin tässä? Tälle nostalginen, mikä muistuttaa sua niinku uras alkuajoista. Mä annan sulle tän mikin nyt. Siis joo, mä vedän tästä tän mun ensimmäisen hittibiisin. Aikuinen nainen mä oon, en enää eksy maailman tuuliin. Liittomme vahvistukoon, kaiken se kestää, minkä ne me anna estää. Para vaikeudet tiellemme tuo. Rakkautta starta tahdo itsenäisyyttä sikistä. Sua tarvitsee sydämistäväksi aikuisen naisen. Kaiken me jaamme, tosiamme tukekaamme. Aikuinen nainen tuntee arvon rakkauden. Jee, kiitos! Ootte kaikki namui, mut mä oon paras! Lopetan jo. Kestämme paineet, meitä eivät kaada laineet, tuulilta sun.